Okei, aika aloittaa tämä webinaari. Tervetuloa kaikki. Päivän webinaari on Miten löytää johdot ja putket. Tämä webinaari nauhoitetaan ja löytyy sitten meidän YouTube-kanavasta. Minun nimi on Jaana Gustafsson ja olen Guideline JIOlla sovellusasiantuntija, eli yritän ymmärtää, miten parhaiten voi käyttää maatutkaa eri mittaustapauksissa. Olen tehnyt tutkan kanssa töitä yli 20 vuotta ja tänään puhutaan putkista ja johdoista. Ajattelin puhua, miksi on tärkeää tietää, missä johdot ja putket on. Puhun myös lyhyesti, miten tutka toimii ja sitten esittelen meidän Guideline JIOn mittaustavan maastosta toimistoon. No miksi tämä on tärkeää? No meillä on kamalat määrät johtoja maassa, vesijohtoja, viemärit, sähkö, kaasujohdot ja tietoliikenne ja niin poispäin. Ja kun maan käyttö muuttuu, uusia taloja ja teitä rakennetaan, on aina välillä tosi vaikeaa tietää, missä kaikki johdot ja putket oikeastaan on. Ja onnettomuuksia tahdotaan tietysti välttää. No miten voi löytää johdot ja putket? Ensiksi on aina hyvä kerätä kaikki vanhat tiedot paikasta, esimerkiksi piirustukset tai toiset vanhemmat mittaukset. Sitten voi aina etsiä näkyviä merkkejä, kuten kaivonkansia. Ja sen jälkeen esimerkiksi käyttää maatutkaa tai elektromagneettista paikannusta, niin sanottuja EML-laitteita. Ja on aina tärkeää käyttää RTK-GNSS, että paikantaminen on niin tarkka kuin mahdollista. Jos on ulkona mittaamassa, niin tietysti haluaa myös tarkat tiedot, missä tämä johto tai putki oikeastaan on. Ja on oikeastaan kaksi eri mittaustapaa, välttäminen ja merkkaus ja karttoitus. Välttäminen ja merkkaus, silloin tehdään mittaukset samalla tai just ennen kuin kaivaa tai kairaa. Ja joko viitataan oikea paikka, että okei, täällä voi kaivata ilman, että johto ja putkea on paikalla, tai sitten voi merkata suoraan maahan esimerkiksi lipuilla tai värillä. Ja kartoitus taas antaa kokonaisen kartan, missä kaikki johdot on ja millä syvyydellä. Edut, jos käyttää välttämistä tai merkkausta, on, että kaikki mittaustekniikat, esimerkiksi maatutka ja EML, on paikalla samalla kerralla. Ja se tekee siitä nopean ja aika tehokkaan tutkimuksen. Ja mittaukset ne voi tehdä just ennen kaivamista tai kaurausta. Eli tiedot on niin kuin ihan ajan tasalla. Haitat taas on, että ei saa raporttia tai muuta pysyvää merkkausta näistä johdoista tai putkista. Kun väri on maasta poissa, niin ei taas tiedä, missä nämä johdot on. Ja ei ole aina niin kamala helppoa tulkita maatutkadataa samalla, kun tekee nämä mittaukset, että erehdyksiä voi tapahtua aika usein. Sitten jos käyttää kartoitusta, niin edut on tietysti, että saa raportin ja pysyvän tiedon näistä tutkimuksista. Tietää just, missä mittauslinjat on ollut, kun ne on paikannettu. Ja myös tulkintatyö on paljon, paljon helpompi, kun saa olla rauhassa konttorissa tai kotona ja tehdä nämä tulkinnat ilman aikapainetta. Haitat taas on, että kun tulkinta tehdään muualla kuin tutkimuspaikalla, ne tutkimuspaikan ominaisuudet voi unohtua. Esimerkiksi mistä nämä kaivonkannet nyt oikeastaan oli, että miten nämä johdot ja putket oikeastaan niin kuin on yhdessä. Ja on myös vaikeampi saada EML-tulokset samaan paikkaan kuin maatutkamittaukset. Että on vähän vaikeampi verrata näitä kahta mittaustekniikkaa. Mutta me kyllä päätetään, että maatutka käytetään. Ja nyt mä puhun vähän enemmän, että miten maatutkan eduista ja miten se toimii ja myös miten me tehdään maatutkan kanssa
töitä maastosta konttoriin. Maatutkalla on se hyvä etu, että se löytää johdot ja putket riippumatta materiaalista. Eli muovi toimii yhtä hyvin kuin teräs. Maatutka antaa myös syvyyden, missä se on maanpinnasta ja alaspäin. Syvyystarkkuus on noin plus-miinus 10%, mä voisin sanoa, mittaussyvyydestä. Ja tähän riippuu siitä, että on aika vaikea tietää, kuinka nämä maatutkasäteilyt, kuinka nopeasti ne oikeasti liikkuu maassa. Ja kun tekee maatutkamittaukset, jos vertaa EML-laitteeseen, me saadaan myös enemmän informaatiota, miten tämä maa oikeasti, miltä se näyttää. Me saadaan maan rakennuksen, eli maan kerrokset, ja me nähdään, jos siellä on onkaloita tai muita säiliöitä, että se ei ole niin kuin vaan ne putket ja johdot, että koko maan rakennus. Mutta tutkalla taas on iso rajoitus, ja se on johtavat maat, esimerkiksi savimaat tai saastuneet maat. Kun maa on johtava, siis sähköisesti johtava, se kieltää tutka-aallon matkaa syvemmälle. Eli me ei saada oikeasti minkäänlaista tietoa takaisin maasta. Eli johtavat maat, ne sulkee nämä elektromagneettiset aallot tosi hyvin ja ei saada mitään tietoa. Se pitää muistaa, että maatutka on tosi ihana laite, mutta jos on johtavia maita, eli savea, silttiä tai jotain saastunutta. Tai esimerkiksi nyt kun on talvi ja me heitetään kamalat määrät suolaa tien pinnalle, niin sekin tekee sen, että maatutka ei toimi oikein hyvin. No, maatutkalaite tosi lyhyesti. Se lähettää sähkömagneettisen purskauksen maahan, ja nämä sähkömagneettiset aallot heijastuu sitten rajapintoihin tai esineisiin. Ja tällä heijauksella on myös suuruus, ja se suuruus piirretään traceen, kuinka paljon tämä trace menee vasemmalle ja oikealle. Ja monta tämmöistä traceä, eli mittauspistettä vierekkäin, tekee sitten meidän profiilikuvan. Ja tämä profiilikuva on sitten maatutkan tulos. Tulosta sitä näkee, kun tekee mittauksia, että voi seurata maastossa mittauksen aikana, minkälaista tulosta tulee. Ja esineet, niin kuin johdot ja putket, näkyy datassa kuin hyperbelit, eli tämä ylös-alas U. Nämä elektromagneettiset sähköaallot heijastuu yhtä hyvin kiviin tai puujuuriin tai kulta-aarteisiin kuin johtoihin ja putkiin. Eli kun etsii putkia ja johtoja, pitää tehdä töitä aika lailla huolellisesti. Eli monta rinnakkaista profiilia, mittauslinjaa. Ja kun jokaisessa profiilissa näkyy samanlainen signaali, samanlainen hyperbeli, silloin vasta voi tietää, että tämä on aika lailla pitkä ja suora johto. Jos yhdessä profiilissa näkyy vain yksi hyperbeli ja sitä ei näy seuraavassa, niin tietää, että tämä on esimerkiksi kivi tai jotain pienempää. Meidän helpoin ja uusin tutkalaite IL Core valmistui viime vuonna, ja se on todella kehitetty just utility location asiakkaille. Antennitaajuus on 450 MHz, eli se ottaa sen syvyyden, millä melkein kaikki meidän johdot ja putket on. Toimii Wi-Fin kanssa, eli ei tarvitse kaapelia. Data tallennetaan helposti tablettiin Maalo Controller Appin avulla. Paino on 15 kiloa ja
niin kuin näette kuvasta, se on tosi pieni ja söpö, eli mahtuu pieneenkin autoon tosi helposti. Ja mittauksen aikana saa myös AI:n kanssa apua nähdä nämä eri esineet, mitä esiintyy meidän tutkatuloksessa. Eli työn kulku on tosi helppo maastosta toimistoon, kun meidän jälkikäsittely sit voi tehdä myös pilvipalveluksessa Maalo Visionin kanssa. Mä ajattelen, että mä nyt käyn läpi, miten me oikein mitataan EL Corein kanssa ja Maalo Controller Appin kanssa ja miten data näyttää sit Maalo Visionissa jälkikäsittelyssä. Niin, no miten mitata EL Corein ja Maalo Controller Appin kanssa? Nämähän on kehitetty just, että pitäisi olla tosi helppo ohjelma ja helppo tajuta, miten tehdä. Maalo Controller App, sitä käytetään tutkadatan tallentamiseen. Se on appi, se kuuluu Android-tablettiin. Ja kun tämän appin aukaisee, niin me näytetään aina kaikki uuduudet tässä ohjelmassa, tässä appissa. Kun ohjelma kehittyy aika lailla koko ajan, ja uusi versio löytyy aina meidän kotisivulta, ja sen saa vapaasti ladata tähän tablettiin ja käyttää. Joko voit avata vanhan projektin ja jatkaa sitä, tai sitten voi myös kehittää uuden projektin. Ja voi pistää näille ihan minkälaisen nimen vaan. Mittausasetukset löytyy päävalikoimassa. Täällä näin, settings. Ja täältä löytyy mittaussyvyys, miten dataa kerätään, halutaanko me kerätä sitä ajalla tai mitalla, esimerkiksi pyörällä, ja kuinka tiheästi me tehdään meidän mittauspisteet, eli nämä traceit, 2 senttiä tai 5 senttiä tai 10 senttiä. Sitten me voidaan tehdä myös asetukset, miten me paikannetaan meidän tiedot. Joko me käytetään GNSS, EL Corein omaa GNSS-systeemiä, tai sitten voi käyttää ulkopuolista GPS-antennaa, esimerkiksi RTK-GPS. Ja me voidaan myös päättää, jos halutaan katsoa metrit tai amerikkalaiset jalat. Näin. Ja meidän apissa on myös help and support -valikoima. Täällä näin. Eli täältä apista voi suoraan lähettää viestin, jos on jotain vialla tai jos ei jotain ymmärrä. Ja se menee suoraan meidän support-joukkueelle. Että on aika kiva tapa saada helposti apua. Ja täältä löytyy myös toi, mikä se on suomen kieleksi, no, käyttöohjeet apille. Näin. Mittauksen aikana apissa on seuraavat funktiot ja valinnat löytyy oikealla puolella täällä nuolen takana. Sen saa niin kuin edestakaisin tänne nämä funktiot. Ja meillä on hyperbelimallintaminen, eli voi laskea tämän sähkömagneettisen aallon nopeuden ja tällä tavalla saada parempi mittaussyvyys, jos ei tiedä geologiasta esimerkiksi mitään, ei tiedä, jos se on nopea tai hidas maa, missä mittaa. Meillä on myös AI ja AI-asetukset. Tämä AI on se apu, mitä saa mittauksen aikana. Se osaa kerätä nämä hyperbelit tosi tehokkaasti ja on niin kuin
auttaa sinua näkemään, että okei, täällä taitaa olla joku esine. Senkin saa säätää, kuinka herkkä se on ja kuinka syvälle se pitäisi etsiä näitä hyperbeleitä. Meillä on myös pari filtteriä, että tutkadata saa selveämmäksi. Ja sitten meillä on merkkaustyypit. Eli voi maastossa jo niin kuin merkata, että mä tiedän, että tässä on johto. Ja niille voi sit pistää, minkä näköinen se merkkaus pitää olla, kuinka iso ja minkä värinen. Ja sitten meillä on myös kenttämuistiinpanot. Voi ottaa kuvan koko screenshot, niin kuin koko tabletista. Voi ottaa tavallisia kamerakuvia, voi puhua ja säästää ton audion. Tai sitten kirjoittaa tekstiviestin. Ja kaikki nämä merkkaukset saa, niin kuin, ne on tutkadatassa kiinni just sillä mittauspisteellä, että tietää just missä ne on tehty. Ja nämä kenttämuistiinpanot voi kivasti näyttää joka projektille, mitä oikein teki, kun oli ulkona ja teki nämä kenttämittaukset. Noin. Ja nyt voidaan katsoa lyhyt video, kun minun kollega Jesper tekee töitä ELCoren ja Malo Controller Appin kanssa. Saadaan nähdä, jos tämä toimii, toivottavasti. Ja hän aloittaa ottamalla muistiinpanon, ja että tämä on alkupiste, ja se näkyy heti apissa, se kuva. Ja sitten hän haluaa ottaa koko alueeltakin kuvan, ja sekin ilmestyy kivasti apissa. Sen jälkeen hän tekee mittaus, noi settings, eli pistää kuinka tiheästi me mitataan ja kuinka syvälle. Ja nyt mittaus alkaa. AI on käynnissä, eli nämä kaikki punaiset AI-merkkaukset on semmoisia hyperbeleitä, mitä Malo Controller App löytää itsestään. Eli tekee sinusta niin kuin, ahaa, tässä pitää vähän tutkia tarkemmin, onko täällä jotain tai mitä tämä on. Että se on apu löytää näitä hyperbeleitä. Ja Jesper tekee näitä rinnakkaisia profiileja, mutta tekee ne yhtenä pitkänä profiilina, ihan kuin pitkä käärme tai jonkinmoinen letku. Ja nyt hän katsoo dataa ja tekee jotain tälle AI-herkkyydelle, että joko niitä näkyy enemmän tai vähemmän, ja säätää sen, että nämä hienot hyperbelit on näkymässä. Ja sitten taas uusi kuva tuosta loppupisteestä. Tutkadata ja kartta näkyy samalla, ja sitten se tekee audio muistoonpanoon, että no, tehtiin tämä mittaus, on 14. päivä joulukuuta ja kello on 15 ja mittaus on valmis. Apissa voi zoomata dataan ihan miten haluaa, että näkyy kivasti nämä hyperbelit. Ja heti apissakin voi tehdä tulkintaa, että vaihtaa nämä AI-merkkaukset oikeisiin merkkauksiin. Esimerkiksi sanoa, että tämä on vesijohto ja tämä on sähköjohto. Ja jos nämä merkkaukset, nämä AI-merkkaukset tekee oikeisiin merkkauksiin, niin ne on projektissa jo säästynyt. Eli enempää tulkintaa ei oikeasti tarvitse tehdä. Jos on helppo tapaus, niin suurin osa työstä voi tehdä jo maastossa.
Muuten nämä, jos nämä AI-markkerit on jätetty AI-merkkauksiin, niin kun projekti suljetaan, niitä ei ole jäljellä enää, mutta tämän AI-prosessin voi aina tehdä uudelleen mille datalle, kun haluaa. Ja nämä merkkaukset näkyy tosi kivasti myös karttakuvalla. Ja sitten projekti suljetaan, tai tämä profiili. Ja nyt data pitää saada Malo Visioniin, meidän pilvipalvelukseen. Ja sen saa tosi kätsysti, jos on internet tabletissa, niin tämä menee pilvipalvelukseen heti kerralla. Ja on aikaa avata Malo Vision, meidän jälkikäsittelyohjelma. Noin. Eli Malo Controller App maastossa, data Malo Visioniin, pilvipalvelu. Ja sitten voi istua missä vaan maailmassa ja tehdä tulkintatyöt tai auttaa kollegaa, joka on ulkona mittaushommissa. Ja tietysti, jos tabletissa ei ole internettiä, niin datan saa tietysti tavallisella USB-C-kaapelilla tietokoneeseen. Mutta jos on internet, helppo matka maastosta toimistoon. Tai yksi on maastossa ja yksi on toimistossa, niin voi tehdä töitä samalla ajalla. Malo Vision, tosi helppo login ja helppo tehdä oma käyttäjä. Se tehdään meidän kotisivulta. Ja meillä on ilmainen Malo Vision-versio, mutta vain pienelle datamäärälle. 50 megabyte on ilmainen. Tai sitten voi käyttää kuukausitilausta tai maksaa niin kuin vuoden käytön. Ja silloin on 100 gigabaittia tallennusta tässä pilvipalveluksessa. Ja kun ohjelma sitten web-interfeisistä avataan, valitaan, että me halutaan avata projekti, ja sitten tämä meidän webinaar-projekti näkyy jo listasta, kun se on pilven kautta tullut meidän browseriin. Ja kun avataan projekti, se projekti näkyy heti, ja meidän tuttu kenttämittaus on paikalla. Ja siellä alhaalla vasemmalla näkyy meidän kenttämerkkaukset, ja ne voi avata ihan helposti myös Malo Visionissa. Eli ne tulee tietysti mukaan. Ja myös nämä merkkaukset, nämä AI-merkkaukset, mitkä me tehtiin jo maastossa oikeisiin merkkauksiin, on ihan samalla tavalla mukana. Ja ihan kun Malo Controller Appissa karttakuvassa näkyy meidän mittauslinja ja pistetyt kenttämuistoonpanot ja nämä merkkaukset. No, kentässä merkkaukset tehtiin vähän liian nopeasti, eli ne voi Malo Visionissa rauhassa vaihtaa oikeisiin, että näistä tulee nämä johdot ja putket. Ja kun merkkaukset on oikeat, niin meidän kolmiulotteisessa kuvassa näkyy maatutkadata ja merkkaukset. Ja nyt ne on automaattisesti yhteenvedetty johdoksi. Sama kuva, mutta kartalla. Ja Malo Visionissa voi myös käyttää Google-karttojen toi Street View, ja silloinhan nämä merkkaukset näkyy maan päällä tosi kivasti. Tosi helppo ymmärtää, että missä meidän sähkö- ja vesijohto oikeastaan on tässä kävelytiellä.
Maalo Visionista saa tulokset ulos monella eri tavalla. Tietysti jos haluat tekstifailin tai DXF:n tai Google Earth tai KMZ-failin. Exportin voi määritellä aika lailla vapaasti. Voi saada ulos GPR-datan, nämä merkkaukset ja myös tietysti kenttämuistoonpanot. Ja jos käyttää GNSS-laitetta, voi heti Maalo Visionista myös määrätä oikean karttaprojektin kaikille merkkauksille. Nyt tässä lukee Sveref 99 ja se on Ruotsin karttaprojektio, mutta täältä löytyy no melkein kaikki maailman eri karttaprojektiot. Että sen saa niin kun tulkinnan saa omaan karttaprojektion heti kerralla. Ja sitten jos vihdoin avataan meidän esimerkki AutoCADissa, me nähdään meidän mittauslinja ja kaikki kolme putkea. Ja ne on tietysti niin kun oikealla syvyydellä. Eli maastosta konttoriin ja valmiiseen karttaan on erittäin helppo tie Maalo Controller-appin ja Maalo Visionin avulla. Ja lopuksi haluan vaan mainita, että on myös monikanava tutka. Jos meillä on yksi kanava tutka, me tehdään yksi mittauslinja, monikanava tutkalla tehdään monta mittauslinjaa samalla kerralla. Tämä on tapa, miten voi tehdä kolmiulotteisia kuvia heti kerralla. Ja tämä voi olla tosi hyväksi, kun etsii johtoja ja putkia. Jos on iso alue, johtoja ja putkia on moneen suuntaan, tai jos ne on eri tasolla. Jos tämän työn tekisi EL Corein kanssa, niin pitäisi tehdä mittauslinjat aika lailla tosi lähekkäin. Silloin on parempi ajatella monikanavatutkaa. Yes. Ja sitten vaan kiitos, että olette kuunteleet. Ja jos on kysymyksiä tutkasta tai geofysiikasta, voitte mielellään lähettää sähköpostin suoraan minulle, niin mä yritän vastata niin hyvin kuin mahdollista. Mä jätän tämän kuvan tähän vähäksi aikaa, ja että voitte kirjoittaa sähköpostiosoitteen, jos haluatte. Ja muuten taas kiitos ja oikein mukavaa keskiviikon jatkoa.